Täällä näkyykin kaikki olevan valmista huomista varten, kun täällä on tämmöinen avointen ovien päivä. Ihmiset saa tulla tutustumaan. Tässä on eri puolueiden ständejä näköjä. Vihreillä näkyy olevan tommosia jotain punaisia mansikkakarkkeja. Hyvä. Mikä? Mitä näitä äänestyspallukoita? Moi. Vappu tuli ja meni. Ja pitää sanoa, että nuo vappupuheet ei taida olla ton Antti Rinteen vahvin puoli. Nimittäin vuosi sitten vappupuheessaan Antti Rinne vaati, että hallituksen pitää erota. Ajatelkaa nyt, meillä on Suomessa tällä hetkellä hallitus, joka on saavuttamassa suunnilleen kaikki keskeiset talouspoliittiset tavoitteensa. Milloin meillä on viimeksi ollut tällainen hallitus? Ja Antti Rinne vuosi sitten vaati, että hallituksen pitää erota. Hallitus on onnistunut hyvin työllisyyden edistämisessä, talouskasvua on vauhditettu, on tehty sellaista veropolitiikkaa, joka tukee työntekoa ja yrittäjyyttä. Sanalla sanoen on noudatettu kokoomuksen työn linjaa ja tulokset on sen mukaisia. No, tietystikään ei ole rehellistä väittää, että kaikki se hyvä, mitä Suomen taloudessa tällä hetkellä tapahtuu, olisi hallituksen ansiota. Tietysti siihen vaikuttaa kansainväliset suhdanteet, mutta kyllä hallitus omalla toiminnallaan on tukenut talouden hyvää kehitystä. No entäs sitten Antti Rinteen tämänkertainen vappupuhe? No Antti Rinne meni lupaamaan, että kaikille pientä eläkettä saaville eläkeläisille 100 lisää kuussa. Tuli mieleen vanha kokoomuksen opiskelijaliitto Tuhatkunnan slogani, tonni käteen, känni toteen, mutta se oli siis markka-aikana. No nyt Rinne lupaa sellaista, joka maksaisi semmoisen 1,5 miljardia. Ei ole montaakaan viikkoa siitä, kun ne eriarvoisuuspaketissaan lupasi noin 850 miljoonaa euroa. Ja kun ne esitti tämän oman yleisturvamallinsa perusturvan uudistamiseksi, jossa on paljon oikeita elementtejä, niin sekin tulisi maksamaan jonkun semmoisen 5-6 miljardia, kun kaikki korotettaisiin tiettyyn tulotasoon, eikä kenenkään etuudet tämänpäiväisestä saisi huonontua. Hei, haloo! Onko tämä mennyt näin simppeliksi, että Antti Rinne ja demarit meinaa voittaa vaalit sillä, että kuka lupaa eniten? Ja nyt on vuosi vaaleihin, ja Antti Rinne on lähdenyt tällaiselle laukalle, niin mitä se ehtiikään luvata vielä tässä vuoden kuluessa? Ja pitää muistaa, että se demareiden 20 vuotta vanha lupaus siitä, että lapsilisät kolminkertaistetaan, niin se on vieläkin lunastamatta. Eihän tämä nyt voi olla niin, että kuka eniten lupaa, niin sillä sitten vaalit voitetaan. Minä en ainakaan sellaiseen kyllä usko. Kokoomus on vastuullinen puolue ja se ei pyri kilpailemaan muiden puolueen kanssa siitä, että kuka lupaa eniten. Ai niin, yksi juttu. Mä oon nyt sitten päättänyt, että mä oon ehdokkaana vielä vuoden päästä seuraavissa eduskuntavaaleissa. Pakkohan se on tulla tänne katsomaan, että mitä se Rinne oikein meinaa meidän veronmaksajien rahoilla tehdä. Ei muuta. Moi. Be.